YouTube tervetuloa uuteen videoon, niin mä taas olen liian yhden kuvauksen. Ja mä saatiin 6 omenaa ja... Kuka on minun tiimiläiseni? Onks mä Forestissa? Olen hyvä. Mä olen sun kotimiehen. Äijä. Älä pakene. Annas. Mä olen sun puolellas. Teal. Ammun jutti. Mikä ihme tuolla tuli? Kun ne rupes vähän hakkaamaan mua. Mikä se järkisi? Kuitenkin se luulee mua kuin häkkäriä. Tällaisia. Heittämään tuollaista serveristä. Ole bänd. Se ei ikinä halunnut näin. Se on täällä. Se on vaan, että mä kuolen. Ei ikinä tule takaisin MyPlexiin. Eikö sä saa kävellä näitä portaita ylös? Näin. Sitten kato. Se äijä. Oot sä nyt taikatemalla. Moikka. Tyyppi. Nää fiilaa sitten. Täällä voi olla chestejä. Se tosiaan chest on ollut ylhäällä, minne on erittäin vaikea päästä. No ei nää hypyt on vaikeita, mutta miten sä pääset sinne? Ai tossa on tikkaat. Tuossa on chesti. Täällä on 3 chestiä. Siis tää on oikeesti aika OP-paikka. Jos toisi, että tänne pääsee. Hän ei oo vieläkään päässyt. Mä huuttasin. Hei, älä mene ylös! Droppaan sulle kamaa. Siinä. Noniin. Mitä? Mä annoin sulle armoria. Eikä kelpaa, anna se takaisin. Tule mennä. Pam, padam, pam, pam, padam. Tule! Mikä se tämäkin on? Tule tänne. Pädä hermot sun kanssas. Tule. Come. Come. Tuletko sä? Jää, hyvä. Hyvä! Hyvä homma, sä tapoitit tästä yleen. Tule seuraa minua. Ainakin luultavasti. Mä en sinä meitä, mene koko itse jonne. Kyllä minäkin saa ohjata meitä. Noniin. Minä vaan tietää. 200. No jossain täällä päin. Ja tyyppi, mä tiedän missä se on. Tuts. Jap. Server lags again. No what is happening now? Ihme, ettei mun puolella ole vielä kuollut. Enpähän sulle dropin. Mun armorit on ainakin palannut sissa. Työkää näin. Yes.
Se vaan lähti. Ei, täällä alkaa erittäin paljon tää serveri. Nettihän on aivan täydellä. Voimassa, mutta kun tämä serveri ei elä, kun täällä on liikaa pelaajia. Täällä on 2 kokonaista tiimiä. How Jaa, mulla on 1,5 HP. 1 HP nyt. Mulla oli puoli HP enää jäljellä äsken. Mä en mennä kuolla. Muistatko mä kerran tässä pelissä heti sain Diamond Swordin kamat kerran. Sitten mä saatoin ehkä mennä tulla tänne heti enchantassa, mutta siis mut tapettiin. Koska mä koitin enchanttaa sitä Mat Sharp. Nämä nimet on kyllä eeppisiä. Laskeudutaan ja ollaan valmiina kuolemaan. Juhuu. Se videosta on tullut aivan täydellinen. Se ei ole tapahtunut pitää hyödyllistä. Okei, mä olisin uuden paikan ja mun tiimäinen ei ole oikein tietää mitä me pitää tehdä. Se on vielä joku timanttimiekka, ne olisi voinut olla ihan kiva. Ja kun mä olisin vielä saanut se. Mä tapoin sen ja silleen mulla jäi puoli HP. Taikkuvat armorit. Se on true. Haeta. Juu. Windows. Java. Ja haluaa päivittää itsensä. Mutta mä en halua päivittää Javaa. Ja täällä on mitään hyödyllistä. Täällä on yksi tiimi. Tuossa niille programmaa. Ja jos me hittäis sinne, niin se olisi mukavaa. Okei. Tuntuu mesarasta. Aina tuo tokasupli-droppi on erittäin huono sillä tavalla, että se minun maiksi saada se. Sitten episodin nimeksi vaikka me hävittää sitä, niin jos me saadaan toi, niin sitten tulee noin 2 supli-droppia. Tässä pitää vaan paeta nopeasti. Ei sulla sitten ole enää mitään hätää. Jos sä pääset vaan karkuun tuolta seinältä. Älkää minua tarkoitatko kuitenkaan. Mutta ite siinä rauhassa tapella. Mitäs tämä nyt on? Eikö te tappella toisena vastaan? Jes. Onks tää niinku
Joo, tuolla ei ollut vähän pahemmat kamat tuolla toisella. Paremman aseen tarvitse, mutta ei tässä muuta mitään. Silloin chanssit voit jos tappaa. Eli mä teen seinäkombotaktiikka. Okei, ansaittu voitto sillä, mutta hei, tokana päästiin sinne. Siinä tokaksi saatiin 2 superdroppia. Ihan meidän kotiivänä ei oikein tainnut tehdä mitään, niin GG. Jerry Cherry pelasi hyvin, minulla meni ihan hyvin ja joo, olimme tokat. Toiseksi viimeinen ihminen elossa. 4 killiä. Genhunteri jo mut joo, Etrobearleen, niistä mä tykkään, niin voin kiva silleen. Mut joo, se olisi luoksessa tänään seuraava video. Jos tykkäsitte videosta, pistäkää peukku pystyyn. Tai sitä 10. episodit, tää meni oikeesti aika hyvin. Ja niin, me nähdään seuraavassa videossa. Ja muuten, kaikki. Hyvää äitienpäivää. Olette antanut varmaan kortteja ja kaikkea, jos ette vielä antanut, antakaa ihmeessä, koska niin. Se huolehtii teistä. Mutta seuraavaksi seuraava videossa on moro!